Morjesta taas täältä Haukivesiltä. Stormilta pukkaa myös väriuutuuksia tähän tuttuun Tiibone-sarjaan. Ja näitähän saa sitten kahdessa eri koossa. Koossa tulee myös siihen isompaan kokoon nämä samat värit. Eli tuossa on toi hyvä tuommoinen old school pumu, on toi yksi väri. Sitten on vähän tuommoinen ruskeata sävyä ja vaaleita vatsassa. Hyvä tuommoinen yleisväri. Sitten on tuommoinen kirkkaampi, oikeastaan voitaisiin puhua vaikka Saksan lipusta, kirkas Saksan lippu mun mielestä toi väri. Oikein tervetullut kombo tuohon T-Bone-sarjaan kyllä omasta mielestä. Et on kiva päästä näitä värejä uittajaa. On itse asiassa näillä kaloja jo saanutkin ja itse päässyt sen verran näitä testaamaan jo. Ei mitään, kande kokeilla kevään Haukivesillä. Kireitä.